Tervetuloa herrat Henri Haapamäki ja Lauri Late Huttunen saunamaailman 12 aktiviteetin kisaan. Katsotaan gladiaattoreista kumpi on kumpi. Tusinan verran aktiviteetteja. Mitkä toi etusormi kuuluu tuolta? Omaan rauhalliseen tahtiin. Kyllä, omaan rauhalliseen. Tulta monelle. Meitille taas mustaa kehää vähän laajentaa. Kylläpä nyt. Nyt loppu. Kymppikin. Hei, nyt on aika oli paha. alku hyvä, mutta sitten mulla alkoi vähän väsyä. Olisiko tällä ei kumminkin paremmin? Toi näyttää kyllä, sä näytät tosi miehekkäältä temmiä toi. Huomasin, että kannattaa välillä huilata. Koska heti kun mä huilasin, niin rupes meneen ohi. Ja sä et saanut 10. 9, 8. Henri 69, Late 6. Haluatko sä kuvata surullista miestä? Ei. Mä en rehvastele vielä yhtään, nyt kun me mennään sinkoammuntaan seuraavaksi. Ai se otetaan tollain, että mä aina luullut, että se otetaan tästä. Millä sä hiihrät nyt, kun sun sukset on tommosia? Tällä. Nyt sun täytyy olla sitten vasen silmä auki ja tähdätä vasemmalla silmällä. Vaan molemmat silmät kiinni. Kato, Kylläpä menee alas. Kumpi pää, päästetäänkö jousesta vai tästä valkoisesta irti? Se on, jos on itse tuossa ajatuksia, niin kannattaa... Päästä valkoisesta. Saako tällä useampia kerralla ammuttua? Hyvä. Nyt näyttää hyvältä ja nyt nuolenkärki keskelle taulua. Siitä alkaa kilpailusuori. Älä vie päätä takapäin, sen nostaa sitä... No joo. Sitten käännät suoraan pään. Tarvinkohan mä näitä kuulosuojaimia ennen? Nyt rupes luonaa. Kattokaa pojat tosta mallisuorita, kun mä vedän tollain vapaalla kädellä. Morjesta! Ihan keskellä. Kattokaa pojat tosta vapaalla kädellä, noin pitää sanoa. Supista peräaukkoa. Ja nyt se vapisee jätkä niin paljon, ettei tuo ei mihinkään. Pistetään kerran keskelle. Ei! Tarkista nauhalta. Hyvä. Tasoisa. Tasoi! Ei saakelia ohitte! Älä keskity. Kyllä nyt meni pahaksi. Mun on ammuttava ohi. 10. Ei oo, kuin 9. Eikö toi keltainen pitänyt olla 10? Ai! Olisitte kertonut aikaisemmin, kun mä aloitan se piisaa sen keltainen. Eli mulle riittää 2. Ei käy mulle. Se oli siinä. Nyt oli kyllä selvä peli. Mutta rupes tää niinku keskittyy. Juu, toi on. Että kyllä tätä kun tässä treenaisi varmaan pääsit. Ja jousia on muuta 6, 9 ja 6, 1. 1-1. Niin, just näin. Nyt sitten poika, niin nyt tarvitsisi osua. Ja sauna. Sauna! Asutaan lintu. Tää on miehekästä muuten. Jätkähän tiputtaa kaikki. Oho. Nyt oli huti. Ja sauna. Ja ohi. Meni saunasta ohi. Jätkähän on ihan kone. Sauna! Tää potkaisee jo vähän. Kyllä. Sauna! Nyt ei niinku... Mikä nyt tuli? Ei! Nyt tuli käkee. Ei. Ja ei. No kun mä oon jo muserruin. Mä vaan kertoimen tähän viimeiseen, jos tän pudotas, niin saa 10 pistettä. Ei se auta siinä. Sauna. No! Mä otin sen heti pois. Kovan savikiekkoammunnan tulokset. Henri Haapamäki 16 kiekkoa. Kova. Isot kädet yleisö. Yleisö hurraa, yleisö hurraa. Lauri Mikä tää Late yleisö Huttunen 5 kiekkoa.
Passi hävisi johonkin, koska harjoituksissa molemmat ampuu 3 kiekkoa. Kyllä tuntuu tosi pahalta tällä hetkellä. Mennään seuraavaan lajiin. Mihin sä, jos mulla on täällä yksi jalka, niin mikä? Niin siis tämähän rupee huojuun, kun ylös mennään. Ei siitä ollut mitään puhetta. Ei olla renkaitten yläkohdassa vielä. Nythän tää rupes kato vapisee. Niin no, Ja kun mun paino on tuo takana, niin tää ei ollutkaan hyvä tyyli. Otetaan seuraava hollille. Onpa vetelä. Jäikö siellä joku kori huonosti? Ei jäänyt. Nyt taisi olla sitä nopeeta sikakittiä ja nämä saumat sillä me ylös mennessä platikoida. Täytyy se alinkin olla liimattu. Täytyykö mun ottaa joku tyynmuutos? Ari. Tätä mä koitin ehdotella, mutta kun ei mene läpi. Mun ei toi mahdu jalkoväliin tää kori. Ei nyt kaatuu. Kyllä Tuuli teki teppos. Olipa tää miellyttävää. Lapset tykkää tästä vaiheesta. Niin. Mulla ei mahdu se kori tollain jalkoväliin. Ei, sulla on siellä täytettä tai lyhyet jalat. Sitä voi jokainen miettiä hiljaa itseksensä sitten. Nyt on kyllä tukevan näköinen tyyli. Se tuntuu, että on pirun korkealla tuossa, kun on tuossa korkeudessa. Toi tuuli rupee kyllä tuntuun täällä, kun... Jos mä tän saan, niin se haulikon nöyryytys on ohi. Oi. No, kyllä se vaan. Oliko jäänyt 17? Kyllä Ari on löytänyt tasaväkiset gladiaattorit, ei voi muuta sanoa. Tai siis sanotaanko, että yhtä huonot. Paino on voimaa, ylipaino on ylivoimaa. Saatiin sillä pysyä. Nyt on niin kova tuuli, että mä luulen, että se paino auttoi vähän. Mä ajattelin, että tää pieni pinta-ala olisi tehnyt sen, ettei tuuli ota kiinni kuin ladon oveen, mutta toi late näytti, että on mestarikiipeilijä. Mutta haulikolla ei kannata sitten Laurin ampua. Se voisi olla sillä lailla, että mä kiipeän, sä koitat ampua mua tuolta päältä. Niin... No sillä se on seuraava laji. Lähdetään seuraava. No niin, onko kilpailijat valmiita? Kyllä. Aika täys, aloittakaa. Eihän se lähde se savi siitä. Kato, mä löysin heti smaragdeja. Mä otan ne talteen, niin saa lisäpisteet. Mä leikin, että tää on se poikien ränni sieltä Lemmenjoelta, kato. Kyllä. Siis täällä on yksi, kattokaa minkä kokonen. Tommonen. Siis millä tää, kun tää on tätä hiasua. Paljonko sulla on vaskooli 100? Siis ei kai ne noin isoja voi olla. Ja juu, kato, se olisi mennyt tollain vetelä, voi saakeli. Mä päästin melkein vatin tyhjäksi. Nyt luilahti aika paljon. Taisi tulla vesi perä. Mä taisin hiukan ottaa liian Grovella seulalla tuossa alussa. Kato, mä löysin katin kultaakin. Kattokaa ihan oikeasti minkä kokonen toi iso murjaani on, hei. Voi sanoa, että ei ole sitten ihan ilmanen. Sen saa vaan tuo huonompikin mies, niin eihän täällä ole vettäkään. Oho. Oliko iso? No on aika iso. Kato mitä poika valmistaa. Poika valmistaa kultaillallisen. Oisko se mahdollisesti siinä mun osaltani? Ja nyt isolla vetellä, kun laten on vielä homma kesken. Minä sanon aika. No vähän paha laskea, kun täällä on niin paljon hiasua. No mä sanon nyt, Venäjä vielä. No mä otan nyt aika. Joo. Mulla on 5. Mielestäni mä 7 ne piste. Että jos on 14 yhteensä, niin tasapeli. Laten ei ole. Ei, tässäkin on 7. Mä olisin halunnut, kun Mika... Ratkaiseekin se aika. Kyllä Henkka voitti loppupeleissä, mutta se huijas Jurua, kun väitti, että 4 löytyi, vaikka 7 löytyi. Siellä sitä on. Tässä on se häviäjän saalis on isompi. Onko valmista? Oi. Polkasin vähän ohi, niin mä pökkäsin sitä vielä lopussa. Taitoajo kilpailu. Pitää saada toi pallo jäämään tonne.
No tosta tuli aika paljon. Toi oli vahinko, mä en nähnyt sitä. Plus keila. Siis toi oli, menikö se keskeltä toi keila nyt? Ihan kesken. Se oli vahinko, ei pitänyt. No niin, siitä se lähtee sitten. Ilman lukkoja mennään ja ykkösellä. Koitetaan, epäilen, joo, ettei koitetaan. Menee, ei mitään ongelmaa. Pitääkö lukkoja? Pannaan lukot. Sitten. Otetaan takas. Pistä hiukan sauhua tulee sun. Oho, siinä on kiinni aika lähellä. Isompi, oli vähän tonne isompi murkula. Ei tähän nyt kato, kun on nokka niin ylhäällä. Kyllä rauhalliset välityt. Oikeesti oppiautossa niin kuuluisi olla se joku 800 heppainen OM 606 Mersun moottori jollain rynkimällä. Ei kun just vauhdilla, tää on nimenomaan vauhtilaji. Late sanoi, että vähän kaasuakin saa antaa. Nyt happe. Ja ei me ilman lukkoja! Meni se happeen Moro! Nää tuon takapyörät on kiven yli, kattokaa! Tässä on Toyotan akselit, Volvon laatikko ja minkähän kone tässä on. Nyt ollaan päästy päivässä siihen vaiheeseen, että aletaan Henkan kanssa vähän puristelemaan. Niin paljonko tää kisa nyt tässä sitten? Mä luulen, että mä oon aika heikoilla. 60 ja vasuri. Koitaan kummankin käden. 38. Vasen käsi latelle. 64 hoiti. Mun tavoite on 40. 45. 47 ja 6. Tää on varmaan semmonen tässä, kun illalla Vintti Areenalla vähän mallasta maistaa, niin puristellaan pöydässä aika Tää on varmaan vähän. Kuuluu tää yhdellä? Joo. Eikö se yhdellä ole? No niin, mä oon sulla kaverina tässä sitten. On vaan. Koska se lähtee? No. Joo, ei riitä, että silmällä seuraatte tiettyä väriä. No. Aika huono. Pipolätkään pääsi. Tuossa joku tuossa ekassa. Siinä on 0. Nyt lähtee. Oho. Tää on niinku bondimainen. Oho. Kato. 8 se on paha. No vittu mikä. Ihme jätkä. No nyt lähtee. Kymmenen, joo, hyvä aika. Kiitos. 10. Tääkin oli mukava laji. Miten on minuutti aikaa? Tää on vähän sellaista kuin jostain aikuisten puuhapajalta. 5-3. En. Yes. Voi ryökäle, kun mä haluun erikkään muualle lavan. Ringette on mun juttu. Ei mä rupesin ringetteen. No kai eikä sua lätkässäkään kukaan edes pelaamassa näin. Ei mennyt 100 rikki. Millä sä sen siinä fiilitoit? No ringettetaidoilla. Keppi, reikää ja vetoja. Läpi täyteen ja kasa viereen, se on ollut mun motto aina. Mikä tommonen oli? Se. Eli 100 rikki. 100, 112. Nyt Arille siitä, että kokeile. Iso kiitos sekä Henkalle että Latelle. Kiitos. Yllätys oli positiivinen molempien suhteen. Kilpailu oli reilua ja rehellistä. Toki aika lailla oli myös kilpailuhenkeä. Kyllä kilpailuhenki nostaa päätänsä, kun kilvotellaan. Aina, mutta oikeesti oli ihan kiva päivä. Tuloksista sen verran, että ehkä noi tarkkuuslajit on enemmän Henkan laji ja sitten voima ja järki on Latelle, että tasapeli
Juu, toi Avantilaajo, niin se ei sovi mun vartalotyypille. Joo, ne on samoin kuin toi korikiipeily, niin tähän isoon kroppaan ottaa tuuli kiinni pirusti. Asiallista. Tuo on ankka. 2. Niin onkin. Olisiko niitä savikiekkopateja vielä jäljellä, jos siirryttäisiin sorsastukseen? He toinen heittää. En mä usu siihen.